Ei mitään. Syötetään ne ennen kuin me lähdetään ja sitten toivottavasti nukkuu vähän alumatkalla. Piirtää. No niin, se on aina, että silloin ei nuku, niin. Kun ne vois nukkua, joo. Ja sitten kun ne ei vois nukkua, niin sitten ne nukkuis. Joo. Silloin kun pitäisi herätä, niin silloin herätä, mutta kun ei tarvitse, niin sitten herätä. Ootko sä nyt kotona? Niin. Nyt on niin tutustuttu porukkaan, niin nyt voitaisiin olla ihan... Kaikki tottuja, niin. Nyt voi jo aika puhaa. Nyt mä voisin ottaa sen kamerun. Mä laitan päällekkäin näin. Äiti pitää. Sanna sanoi, että äiti pitää. Ei. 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 Ei.